Kesäinen vesi kutsuu kimaltaen. Rohkeasti vastaan sen tervehdykseen. Astun veteen. Kävelen varovasti. Tunnen veden viileyden. Vesi ulottuu kaulaani asti. Annan veden kietoa paljaan kehoni syleilyynsä. Katson pilvien piirtämää taivasta. Katseeni kiertää vihreiden koivujen rivistöön rannalla. Kuinka kaunis on maa. Kuinka kaunis on taivas. Vedessä kehoni pääsee valloilleen. Hypin, kiemurtelen, potkin, ojennan käteni. Olen kuin lapsi, innostun kesästä. Lasken ääneni valloilleen. Laulan vapaana kuin lokki. Kiitän luojaani suuresta armosta. Hänen rakkaudestaan, hänen luomakunnastaan. Minun maani, tuttu rantani, kaunis on maa. Ihana taivas, olen etuoikeutettujen joukossa. Kiitos mummoni ja vaarini, jotka tulitte tänne. Saan nauttia puhtaista maisemista. Kiitos. Kiitos vapaasta Suomesta. Kiitos terveydestä. Olen onnellinen juuri nyt. On annettava tilaa kokemuksen äänelle, kokemuksen voimakkaalle torvisoittokunnalle. Otettava apua vastaan, kuljettava isiemme hyväksi havaitsemaa tietä. Se on nöyryyttä, joka johtaa voittoon, vie vihreille niityille, repimättä itseään, kulkematta kaikkien ryteikköjen halki. On annettava arvostus niille, jotka ovat jo tien raivanneet. Kiitos esi-isille hyvin raivatuista teistä, upeista ohjeista, viisauksista. Ne ovat niitä helmiä meidän matkallamme. Me saamme aterioiden runsaassa pöydässä ravita itseämme viisailla tiedoilla, valmiilla eväillä. Kuitenkin pureskelu on tehtävä itse. Meren kohina kuuluu. Meri valtaa rantaviivan lakkaamatta, pyörittää kiviä, tuo viestin kaukaa. Väsymättä aallot kulkevat toistensa perässä. Sinä laitoit rajat. Meri pauhaa. Aallokko elää. Sinä vertasit ihmiskuntaa mereen. Ihmismeri pauhaa. Sinä asetat rajat. Jumala, sinä jaksat meitä paimentaa. Sinä jaksat rakastaa ihmismeren pauhinaa. Uudelleen ja uudelleen aallot lyövät rantaan. Uudelleen ja uudelleen sukupolvi syntyy, kasvaa, tekee omat virheensä. Kolkatan ristin työn tähden on lunastus. Se on voimassa vielä jokaiselle, jolla on ahdistus. Eränä päivänä sinä teet uudet taivaat ja uuden maan. Eikä merta enää ole. Siinä toivossa jaksetaan.